meillä ollut joku muutama piste enemmän kuin meillä? Olisiko 2 pistettä enemmän? Joo. Voito lohi. Niin. Se olisi makosaa. Ai ai ai. Hyvä Henkkaa. Teki hyvän liikkeen ja sai tota noin, näin topparit hämmille. Joo. Kestä hetki tarkentaa tonne. Ai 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 ai. Rostii pyydä. Hyvä. Hyvin pelattu. Hyvä oli. Pitää vetää. Hyvä oli Eetu. Janna pomppu. Ai mikä hieno peli. Kova tulee. Tulee hyvä duuni Henkka oli. Ei. Janne pistää hyvin ristipalloja kyllä. Äärettömän tärkeä työtä. Varsinkin topparin aikaa se olisi kyllä menettänyt tuo. Eikä menettänytkään. Kyllä se joku paikka. Kyllä se on. Kyllä Henkka jäikin alas. Ei, tuota taas olla kans aika alhaan. Joo. Kyllä se toimii aika hyvin. Kädetkään. Ai niin, mistä ei vaihdettu. Mä voin ottaa nyt tässä. Joo. Mitä? Oi! Tuliks nauhalle? Jotakuinkin. Vähän myös kova päinä, mikä on hyvä. Oi, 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 oi! Kova. Näytti, että ne yrittää sellaista vanhan nappulaliikatemppua. Mikä se on? Ui, kauhean. Ei toinen ole hyvä. Pomppi yli. Mikä on nappulaliikatemppu? Semmonen, tota noin, että tiiäks, yksi laittaa pallo vierittää sitä ihan pikkusen liikenteeseen. Joo. Sitten pallo on pelissä, mutta niinku mukaan, että se ei ole pelissä. Sitten toinen tulee sieltä ja lähtee kuljettaa sitä palloa. Joo, joo. Se on aika pelottu samalla. Plus, että siinä tulee aika kova hämmennys, kun se yhtäkkiä se kulmamies lähteekin kuljettaa sitä palloa, että mitä helvettiä. Näkee? Näkee, näkee. Se menee harvoin läpi vaan. Joo, joo. Yhden maalin johtaa sama ei mikä se on. Ei missään nimessä ole.
Hyvä Torsti, hyvä puhe. Ei nyt sä tehnyt mitään muutakaan vielä boksissa. Aika lähtenä mulla on niin pieni. Hyvä Eetu! Hyvä Eetu! Kyllä se kaikki on hyvä joskus koittaa sitä kädestä elämistä. Joo, kuitenkin, siinä on mahdollisuus maalinteko. Hei! Joo! Loistavaa! Hieno peli, Anssi. Oi, oi. Hyvä, hyvä blokki. Se oli tärkeä katko. Kyllä. Kärki vaihtaa. Meidän Veskan pitäisi vastaa niin kuin meidän vaihtoruletista kyllä. Vasta hirveä. Niin. Nyt alkaa vähän tökkimään meinaa. Tossa se on lähtee ylös. Kila pois! Kiitos. Jano, hyvä Juhani. Hieno. Hieno näköistä. Ai ai ai. Kentällä on. Oi. Hyvä Miika! Se on kyllä hyvä vääntö. Me voitetaan aika paljon näitä 12. Me voitetaan kaikki 12. Just näin. Vähintään. Hieno! Oi, pienellä itseluottamuksella siellä. Kyllä. Onks tää nyt sitä peli-iloa sit? On, varmasti. Taitaa olla. Siihen auttaa aika paljon sekin, kun peli kulkee. Joo. Mikä on syy ja mikä on seuraus? Just näin. Selkä on. Mikä näin jakson lähteä sateeseen? Hyvä Henkkaa! Ai. Oli hyvä haltu. Jatko. Hyvin pelas. Anta kaikkes. Hyvä edessä oli, hyvä juoksu Henkka. Just noita ristipalloja, se onkin niin. Laita pakea seinään pelon, muistaakseni ainakin. Kulha! Ai!
Hyvä Juhani! Meikä jäi katsoa peli. Joo, niin tapahtuu yleensä sit toisen puolen järjestä. Yleensä, mä oon yhden matsin kuvannut. Niin, aina käy niin. Hyvä etu! Kärtti vielä enemmän kiekkaa. Veikkasin vartti. Mä oon kyllä veikkannut yleensä aina alakanttiin. Eli 20. Ei jos on vielä 7, niin kyllä varmaan ylivarttuja. En kattonut aikaa. Haluan kuka ajoisi vaan mitään. Loistavaa! Ei! Sitä on pakko antaa ja sen jätä niin lähellä. En mä tiedä miten toi pitäisi puhata. Fiksu liike, Miika. Hyvä. Ai jättä, kun oli hyvä. Ei. Paljon ei jäämä sitten. Joo, siinä on pari kulmaa, mitä Forsman otti. Onko me tein pienen boksit? Mitä helvettiä sä vihelsi? Mä oikeesti tiedä. Vihelsi. No anta se punaisenkin vastaus täällä, me nähtiin sitä. Takatolppaa! Onko se Harri vai Heikki? Mitä tuhollinen on vapaana? Pyytäkää sinne kaveriin nyt herra Estas. Mä voin kaikkea huutaa täällä. Se vaan käveli siinä. Loistavaa, loistavaa. Älä syötä paitsi, älä syötä paitsi.
Mä juoksu. Pidä, Janne. Ei. Ei tuu enää. Kattokaa juoksut sitten! Miikka, Juhani, Henkka, katto juoksui! Kyllä niillä on merkkauskunnos. Näyttää siltä. Mut sitä ei voi liikaa terottaa. Ei. Kyllä ne se alkoi selkeästi sopimaan, kun sä puhuit. Tässäkin on mahdollisuus nyt tehdä tommonen, semmonen kuin Tepsi eilen, kun noitten 12 pallot. Juuri Kinnunen. Henkka! Ei se yli oo!